Mutta seuraavaksi liikettä meidän kaikille nivelille tarjoilee hankeasiantuntijat Mervi Kaikkonen ja Tiina Pesonen koulutuskuntayhtymä Osaosta. Ollos hyvä. Kiitoksia. No niin, nyt me ollaan tunnin verran tässä istuttu ja on aika nousta sitten ylös. Taukoa vähän tähän istumiseen. Ja tosiaan minä olen Kaikkosen Mervi Osaolta. Ja Pesosen Tiina samasta paikkaa Osaolta. Ja meidän työryhmään kuuluu myös Ländenin Matti, joka ohjaa teitä sitten tuota takaa käsi. Ja me tarjotaan teille nyt pieni näytekappale kinestetiikan työpajoista, mitä me ollaan pidetty tuolla työpaikoilla tässä hankkeen aikana. Ja teidän ensimmäinen tehtävä on ottaa itselle pari. Eli ota pari itselle ja nosta käsi ylös, jos sulla ei ole paria. Eli meidän ajatuksena on, että me lähdetään ohjaamaan kaverille istumasta seisomaan nousua. Eli me ollaan tuolla työpajoissa ohjattu asiakkaan liikkumisen avustamista ja miten sitä pystyy oppimaan, niin sitä oppii vaan tekemällä. Ja ihan ensimmäisenä on kaikista tärkeintä se, että me kohdataan se ihminen, ketä me mennään ohjaamaan. Ja päättäkääpä nyt siinä parissa, että kumpi teistä ohjaa ensin. Esittele itsesi kaverille. Päivää. Päivää. Mervi. Tiina. No niin. Ja koskettaminen on tärkeä osa sitä ohjaamista, niin se, joka teistä nyt on ohjaamassa, niin tuoppa rohkeasti kädet siihen kaverin polville. Joo. Mahdotat hetken aikaa kaverin jalkoja sinne kohti alustaa. Ja sillä kosketuksella on merkitystä nimenomaan se asiakkaan kehonhallinnan kannalta. Eli on tosi tärkeää, että aina muistisairas ihminen tuodaan siihen omaan kehoon ja se tapahtuu sen koskettamisen kautta. Hyvä. Koska me ollaan lähdössä tästä nyt nousee istumasta seisomaan, niin sun pitäisi ensimmäisenä saada houkuteltua se kaveri sieltä pakarakävelyllä siihen penkin etureunaan. Elikkä otapas ote sieltä kaverin reisien ulkosyrjiltä, lähde omalla painon siirrolla houkuttelleen kaveria eteenpäin. Hyvä. Sitten kun on päästy siihen penkin etureunaan, tuo vielä ne kädet sinne polvien päälle. Juuruta kaverin jalat sinne alustaan. Hyvä. Ja sitten me olemme siitä valmiit nouseen seisomaan, mutta vain hoitaja nyt nousee ylös. Ja ota sen verran tilaa itselle, että saat sen tuolin pois tieltä ja mahut käyntiasennossa. Tulee seisoon siihen kaverin eteen. Tarjoa kädet, eli hoitajan kädet tulee aina sinne alimmaksi. Ja ottakaa toisianne käsistä kiinni, eli molemmat ottaa käsistä kiinni. Hyvä. Tarkistapa sinun omaa työskentelyasento, eli hoitajalla pitäisi olla jalat käyntiasennossa, selkä suorana. Ja täältä me lähdetään ohjaamaan kaveria. Tuon painoa jaloille ja sieltä ponnistettaa ylös. Hyvä. Ja sitten mennäänpä takaisin istumaan saman tien. Hyvä. Tässä oleellista on, että hoitaja liikkuu itse. Eli kun mun asiakas liikkuu tänne eteenpäin, minä liikun taaksepäin. Eli kokeilkaapas vielä uudestaan ja oikein kiinnitätte huomiota siihen teidän omaan liikkumiseen. Muutaman kerran. Autat ylös. Ja päästä takaisin alas. Hyvä. Voit kokeilla vielä, että mitä tapahtuu, jos sinä hoitajana jäät liian lähelle. Eli oot ihan siinä lähellä asiakasta ja unohdat sen oman liikkumisen. Kokeilepa nyt auttaa siitä kaveria ylös. Hyvä. Eli se liike on nyt lääke tässäkin asiassa. Eli hoitaja voi omalla liikkeellä avittaa asiakasta liikkumaan. Hyvä. Helpottaa myös sitä istuutumista, kun liikkuu siinä matkassa, niin sitten ei töpsähä.
Kyllä. Hyvä. Hei, ottakaapa siihen sitten tuoli kaveriksi. Ja kääntäkää tuolin selkä sille asiakkaalle. Ohjattava istuu ja tuolin selkä on siinä lähellä. Nyt taas pitäisi ensin sillä pakarakävelyllä päästä pikkusen eteenpäin. Hyvä. Siinäkin muistatte sen oman liikkeen, eli siirrät painoa puolelta toiselle, niin se muistisairaskin saa kiinni siitä liikkeestä ja lähtee itse sitten siirtymään. Ohjataanpa nyt kaverin kädet sinne tuolin selkänojalle. Eli sieltä voidaan ottaa kiinni. Ja nyt sä voisit ohjaajana tulla tänne sivulle. Ja lähdepäs nyt ihan sieltä lapojen välistä ohjaamaan liikettä, että me lähdetään taas nouseen seisomaan. Paino menee jaloille ja sieltä ponnistetaan ylös. Hyvä. Ja laskeudutaanpa takaisin alas. Otetaan vielä kerta uudestaan, eli paino jaloille ja sieltä ponnistetaan ylös ja laskeudutaan alas. No jos meidän asiakas tarviikin vähän enemmän apua, niin otapas hänet ihan rohkeasti siihen omaan kainaloon. Ja nyt ote niin, että sinun olkapää on siellä asiakkaan olkapään takana. Ja käsi on siellä vastakkaisella puolella lantiolla. Ja sinun omat jalat on käyntiasennossa ja lähdet omalla liikkeellä viemään asiakkaan painoa sinne jaloille ja autat ylös. Ja sitten takaisin alas. Hyvä. Ja vielä kertaalleen sieltä noustaan ylös. Ja laskeudutaan alas. Hyvä.